Tänään mennään Alastarolle ajamaan 140 000 euron tehdaskilpa-autolla. Se on kello vähän yli 9 ja matka Alastarolle on alkanut. Vielä on aurinkolasikelit, mutta sääennuste näyttää pikkusen huonolta tonne Alastaron suuntaan. Multa on taas mennyt koko vuosi ajamatta kilpa-autoa metriäkään. Viime vuonna rataleimatutkinnon takia ajoin yhden Endurance-kilpailun. Ja nyt tuli sitten tähän päivään tämmönen testimahdollisuus. Suomeen tulee ensi vuodesta alkaen uusi TCR-rata-autoluokka. Ne on samoja autoja, mitä käytetään esimerkiksi VTCR:ssä, eli rata-autojen maailmanmestaruussarjassa. Tätä Alastaron testitapahtumaa pyörittää kaksi mulle tosi tuttua miestä. Sarjan promoottoriksi on palkattu Mika Heinonen, jonka kanssa mä touhusin paljon juttuja tos kymmenkunta vuotta sitten. Sekä Mikan että mun työurat on ottanut aikamoisia koukeroita sen jälkeen, mut nyt tää TCR-projekti on taas tuonut meidät yhteen. Grumplon hyvä ystävä ja ammattikilpa-autoilija Antti Puri on tuonut LMS Racing-tiiminsä kanssa heidän oman TCR-auton, jolla on ajettu muun muassa Baltian kilpailuita. Auto ei ole tämän vuoden mallia, mutta silti aito tehtaan tekemä kilpuri. Mulla on tähän päivään kolme tavoitetta. Ensimmäinen on verkostoitu paikalla olevien ihmisten kanssa. Tällaisia mahdollisuuksia tulee tosi harvoin, mutta nämä on myöskin niitä parhaita paikkoja löytää kumppaneita, kelle minä tai Grumplo voidaan tuottaa lisäarvoa tulevaisuudessa. Toinen tavoite on tuottaa niin paljon lisäarvoa ja näkyvyyttä Mika Heinoselle ja TCR Finlandille kuin mahdollista. Ja kolmas tavoite on nautiskella mun 20 minuutin testisessiosta ja tuoda auto ehjänä takas varikolle. Ei ole enää pitkä matka Alastarolle. Vettä vähän vihmoa, mutta ei tää nyt niin pahalta näytä kuin mä pelkäsin. Aurinkokin pikkusen yrittää pilkistellä tuolta harmaan keskeltä. Katsotaan minkälainen keli siellä radalla sitten oikein on. Mä saan ajomatkan käytetty tehokkaasti. Soittelin ne eilen missatut rekrykandidaatit eli työpaikkahakijat tosta läpi. Toisen kanssa sovittiin haastattelua ensi viikolle. Ja niin kuin kohtalon Ivana, toinen oli Kaliforniassa parin viikon reissulla. Mitä niillä amerikkalaisilla mahtaa olla mua vastaan, kun ne vie kaikki työvoiman? No, se kaveri ottaa yhteyttä, kun tulee takas Suomeen ja katsotaan, onko meillä vielä paikka auki. Mut jos kiinnostaa tehdä töitä mun ja Grumplon tiimin kanssa, niin avoin hakemus on edelleen auki. Mä pistän sen tämänkin videon description-kenttään sit linkin. Etsitään hyvää tyyppiä, jolla on intohimo motorsporttiin ja pystyy toimimaan englannin kielellä. Kaikki muu sovitellaan sitten sen mukaan, mitä se loistotyyppi voi tuoda meidän pöytään. Nyt ei ole enää montaa kilometriä jäljellä matkaa, niin pöräytetään tuosta varikolle ja katsellaan, minkälaista porukkaa ja autoja sinne oikein on tullut. Moro! No morjesta. Et sä saanutkaan kyytiä tänne? Ei. Mä tulin oma auto, niin pääsen sit pääsen poiskin. Joo. Tuliks se just? No mä kävin pakkaamassa ne kamerakamppeet tonne. Okei. Okay. Yes. Mennään tutkimaan. Joo, tästä päivä lähtee. Mikä toi Mersu on? Hyvää päivää. Hyvää päivää. Nyt on tutun näköinen mies. Moro, moro. Moro. Promoottori itse. Kyllä, kyllä, semmonenkin täällä. Kelihän on loistava, eikö niin? Miten on aamu lähtenyt? Ihan hyvin. Rupee porukkaa tulee ja suurin piirtein paikat rupee olemaan järjestyksessä. Mikäs sen parempi? TCR-iä pyörii täällä enemmänkin, niin fiilis on ihan parhaalle. Loistava. Detailing-mies. No ei hyvältä näytä. Mulle riittää timukupit ottaa kiinni tuohon. Nyt on aika puhdas pinta. Eli kerro nyt, mitä sä oot tähän virittämässä? No tää on tämmönen Tiltta Hydra Alien
kameramountti. Elikkä tähän tulee niinku kolme tuommoista imukuppia kiinni. Sitten mulla on vielä muutama varaimukuppi, millä mä varmistan. Ja siinä on tämmönen joustettu mekaaninen vakain. Ja tota, siihen tulee vielä sit sähköinen vakain, tommonen gimbali. Ja siellä pystyy sitten ohjaamaan sitä kameraa. Eli suomeksi sanottuna RS4 tehdään kamera-auto. Kyllä. Pysyy radallakin mukaan että kilpa-autojen kanssa. Vähän. Ainakin. Hetken aikaa. Hetken aikaa. Tämä on ihan kuin vanha DTM. Tietysti teho ei ole lähes niin paljon mitä DTMs oli, mutta tota, siis niin kuin kaikki jarrut, ohjaukset, niin kuin vaihtamiset, kaikki muut, niin tota, tuntuu ihan nyt, ihan kuin ajaisi niin kuin 90-luvun DTM. Että tota, tosi lähellä sitä. Mutta vähän semmoinen, okay. Vaikea saada tietysti semmoista kunnon kuvaa, kun on niin saakelin liukas ja kylmä. Pari kiekkaa takapäät alaspäin. Joo. Mä en siirtänyt balanssi yhtään taaksepäin, koska tällä hetkellä se oli just ongelma, aina kun se jarrut mutkaa. Ja aina lähti se perä irti. Ei joo. Yhtään niin kuin enempää uskaltanut lähteä takapäähän niin kuin vetää. Enempää painit niin. Sinne. Joo. Ikinä ei ole liikaa kamperia. Ikinä ei ole liikaa kamperia. On vaan huonoja kuskeja. Eli kovuus täytyy muuttaa sen mukaan varmaan. Siellä on JJ Lehto puikoissa, niin tota, onko tämä kuskivertaus nyt jotenkin siihen liittyvä? Joo. Ei vaan, kylmä keli. Et, tota, kylmä vähän keli, kompensoidaan kylmä. Siihen. Niin kuin kaikki semmoiset niin kuin sanotaan niin kuin suoran pää ja tota, kaikki nopeat mutkat, niin ne oli niin kuin hyviä. Se vähän niin kuin pystyt antamaan vähän enemmän nopeutta mutkaa sisään. Mutta kaikissa hitausmutkissa niin ei oikeastaan iso ero. Se lipsuu edelleen. Mun mielestä niin kuin pitäisi olla pehmeämpi auto. Jos olisi joku hyvä vitsi, niin voisi heittää, kun miehellä on meisselisuus, niin ei pysty vastaamaan. Jep. Mekaanista säätöä, että saadaan se pysy paikoilleen ja sitten moottori on niin kovilla. Täytyy nyt behind the scenes ottaa. Täytyy katsoa, mistä puhutaan. So we are here at Alastaro Circuit. Rainy, cold day. We have sampler day today. JJ Lehto has already started driving. We are gonna have a lot of press people and few drivers also. No niin, tuli pieni yllätys. Yksi kuljettaja siirsi ajoajan huomiselle ja tota, mun tarvitsisikin lähteä jo kello 13. Eli nyt tässä hemmetin kylmä keli, täytyy vähän lämmitellä. Vieraan auton kanssa ei viitti lähteä, ihan ranteet jääs. Antti Puri antoi mulle vähän ajo-ohjeita, että miten ton kanssa vedetään. Isolla vaihteella ja keskellä rataa ja kieli keskellä suuta ja ehjänä takaiseksi näin ollut. Yes. Ei mitään, ihan jännä homma. JJ Lehto oli äsken aamulla lämmittelemässä ton auton ja säädettiin vähän takapäätä. Mä sain kuulla hiukan hänen palautetta siitä, että miten se on nopeismutkissa vähän stabiilimpi ja sitten taas hitaismutkissa se on vähän enempi luisuherkkä, mutta tota, eiköhän se etuveto-oppi sieltä takaraivosta muistu, niin tota, lähdetään hissuttelemaan. Markus Martelius, nyt on testivedot TCR Audilla takana. Minkälainen kokemus ja peli? Hieno kokemus. Auto on tehokkain etuvetonen, minkä kanssa on ikinä ajanut. Mulla on taustaa tehokkaiden takavetoautojen kanssa, kyllä.
mutta tota, etuvetosessa on tietty omat niksit aina, jotka on ajanut pienitehoisia etuvetosia, niin tietyt asiat tavallaan korostuu tämän tehokkaamman etuvetoauton kanssa. Et esimerkiksi se, mitä mä kerroin tuossa palautetta, että kun mä meen sisälle tuonne ykkösmutkaan, jos mä en vaihda alaspäin neloselta, niin se lähtee sladiin sen takia, että etupyörissä ei ole tarpeeksi drivea vetää mua ulos sieltä mutkasta. Mut jos mä taas vaihdan liian aikaisin kolmoselle, niin se lukitsee etupään jarrutuksessa, joka tarkoittaa sitä, että mä joudun nostaa jarrulta, mennä takaisin jarrulle ja sitten kääntää sisään. Eli tämmöisiä pikkuniksejä opetella, mutta autohan on niinku tosi johdonmukainen, että se kertoo kaiken, mitä tulee tapahtuu, ja varsinkin tällä kerralla, kun vauhdit on hitaat, niin sehän on niinku todella ennalta arvattava ja niinku siisti auto ajaa, että ei sitä tarvitse ollenkaan niinku roiskia tai niinku, ei tule niinku hep-hep tilanteita niin sanotusti, että et tota, kyllä se kaikki tulee niinku tosi hyvin etukäteen. Innostuitko jopa? Innostuuhan sitä aina, kun pääsee hyvää autoa ajamaan, että et tota, sanotaan nyt niin, että kun on noiden kotitekosten harrasteautojen kanssa ajanut, niin onhan se aina niin kuin tämmöinen etuoikeus, kun on hyvät vaihteistot ja kaikki kontrollipaneelit on niin kuin hienosti ja sun näkyy kierrosajat näytöllä ja niin kuin kaikki on ammattimaisesti sitten toteutettu. Että siitä sen niin kuin näkee eniten, että on tehtaan tekemä kilpa-auto versus se, että ajetaan niin kuin harrasteauto pohjasta luokkaa. Niin kyllähän tämä niin kuin hieno tuote ilman muuta on, ja tuota, voin kuvitella, että varsinkin kuivalkelilla tulee niin kuin tosi hienoa kilvanajoa, kun se auto kuitenkin liikkuu ja se on riittävän nopea suorilla ja se on riittävän nopea mutkissa, että siinä on vähän airoa, niin tuota, voin kuvitella, että on kyllä niin kuin tosi hyvä kilvanajoa. Eli jos nyt joku miettii tämmöistä TCR-autoa ja aloittaisi kilpailemisen ensi vuonna, kun tämä Suomessa alkaa tämä luokka, niin suositteletko? Kyllä mä suosittelen totta kai. Jos ei ole niin ollenkaan etuvetoajo taustaa, niin ehkä kannattaa käydä testaamassa jossain autoa, että saa tuntumaan siitä, että tota, moni varmaan takavetotaustainen kuski voi vähän vierastaa etuvetoautoa. Niin tota, kyllä mä vakuutan sen, että se on niin todella nautinnollinen auto ajaa, vaikka se vetää edestä. Et sen suhteen niin uskaltaa kyllä suositella niin monestakin taustasta tuleville kuskeille. Ja on tää niinku siihen nähden, että jos haluat maailmalla ajaa jotakin. Mä nyt on niin vanha jo, ettei mulla ole uratavoitteita enää, mut jos olis niinku rakentamassa uraa askel askeleelta eteenpäin, niin silloin kaksi asiaa. Semmoinen auto, mikä on relevantti sinne maailmalle, ja pitää huolta omasta sosiaalisen median presenssistä niin, että saa kans sen nimensä kuuluville. Se on tämän pelin henki nykyään, niin tota, niillä eväillä niin kyllä kannattaa mun mielestäni investoida uraa rakentaisi tämmöiseen autoon. Kiitos. Kiitoksia. 8 kierrosta TCR-autolla ajettu. Oli ihan hieno kokemus ajaa hyvää kilpa-autoa. Mä kerroin tuossa medialle jo, että se niin kuin, ne pienet asiat, se, että sulla on hyvä näyttö, mikä kertoo kierrosajat ja telttat edelliseen kierrokseen ja kilpavaihteisto, mikä reagoi aivan välittömästi ja jarrut, missä on tuntuma, on niin kuin sama koko poljin matka. Ja kaikki tämmöiset niin kuin pienet asiat tekee siitä vähän niin kuin spesiaalia ajaa tuommoisen tehdastekoisen kalliimman kilpa-auton kanssa verrattuna noihin kotikutoisiin vehkeisiin. Et todella hieno kokemus. Ajamisen rytmityksen suhteen 8 kierrosta on pikkusen lyhyt. Ja mä ajoin vielä ton Krumplon kamera-auton, tai onko tää LMS Racingin kamera-auto. Niin ajoin sen perässä kahteen otteeseen tuossa välillä, niin rytmi meni pikkusen sekaisin. Että siellä on semmosia asioita, että jos sä vaihdat liian aikaisin alaspäin, niin se lukitsee eturenkaat jarrutuksessa. Ja sit sun täytyy nostaa jarrulta, mennä takaisin jarrulle ja sen jälkeen vasta kääntää sisään. Niin jos sä meet liian isolla vaihteella sisään mutkaan, niin se lähtee sladiin sen takia, että keula ei vedä sua ulos sieltä mutkasta. Ja jos sä taas vaihdat liian aikaisin, niin sä joudut jarruttaa 2 kertaa ja se mutkaan sisäänmeno uhkaa mennä niin kuin pitkäksi. Mut auto kertoo välittömästi, mitä se aikoo tehdä. Et mitään semmosia niinku hep-hep-tilanteita ei pääse tulemaan. On se hieno auto. Ja tehokkain etuvetonen, minkä kanssa on ajanut. Et tota, kyllä tommonen 3500 heppaa, 4500 nyttoni, niin varsinkin vesikelillä on aivan riittävästi tommoseen etuvetoautoon. Et tota, pääsee kyllä ihan kilvaa jo fiilikseen. No niin, nyt on taas tämän vuoden moottoriurheilut ajettu ja nää voi pistää taas jemmaa ja sitten vuoden päästä ihmetellään, että missä ne on, jos tarvitaan.
kyllä täällä ajopaikkaa jo houkuteltiin, että tota, ilmeisesti se ei ollut ihan niin katastrofi kuin mitä voisi kuvitella, mutta tota, katsotaan paljonko Antti haluaa vuokraa, jos mä ajan ensi kaudella jonkun kisan. Voisin, että etumaiset autot vaihtaa paikkaa. Ja me otetaan noin 5 kierrosta kuvaa radan varrella. Ja ajelkaa, sä lähet tuolla Audilla siihen eteen. Niin, sen viiden kierroksen jälkeen. Ei, kun lähet sä heti ekaksi eteen. Okay. Niin ohittakaa häntä silloin, kun saatte kiinni. Katsotaan, mitä tästä tulee. Tämä on niin kuin moottoriurheilun pro wrestling. Käsikirjoitettu. Kilpailutilanne. Käsikirjoitettu kilpailutilanne, joo. Joo. Katsotaan ne, mitä sekoilla, kunhan he ajetaan toisiin päin. Yes. Pitkin, niin sain kaikki 4 autoa mukaan kuvaan. Sillä, että mä ajoin kanssa samaa vauhtia heidän kanssa. Droneissa riittää vauhti. Joo, ja vähän pelottaa, kun pikkasen tihkuu tällä hetkellä. Mutta ei sen pitäisi olla mikään täyskatastrofi. Pari vuotta ollaan oltu vähän konsulttimoodissa, kun ei ollut mitään motorsporttia mitä tuottaa, niin ollaan lähdetty yrityksiin auttaa, kun meillä on niin vahva se tekninen osaaminen somen tekemisessä. No mutta nyt tässä on vähän niin kuin uusi alku sitten. Jos meinaa sen kentän ottaa haltuun. Joo, ei sinne voi niin kuin sitten enää lähteä, kun kaikki on valmista. Se pitää mennä vähän niin kuin ennakkoon. Kyllä. Sitten näkee sen niin kuin sen. Kello on 4:30. Pitkä märkä päivä takana Alastarolla ja olipahan mielenkiintoinen reissu. Nyt mä oon jo 27 minuuttia myöhässä mun sovitusta bisnespalaverista, mikä piti olla puhelimen kanssa tässä kotimatkalla, niin mä otan sen tähän väliin ja sit katsotaan tuossa kuulumisia vielä vähän illemmalla. Päivän ensimmäinen lämmin ruoka ja perhe-elämä vei sitten mukanaan loppuillaksi. Analysoidaan lisää huomisessa jaksossa ja käykää katsomassa edelliset episodit, jos ette ole niitä vielä nähnyt.